No, se riippuu aika paljon siitä, että mitkä on ne lähtökohdat, just niin kuin millaisia asenteita ja miten paljon tällaisista asioista ollaan puhuttu esimerkiksi kotona perheessä ja myös niin kuin, millainen tietotaso on rasismista ylipäätänsä, että ihan yleisestikin ottaen niin nuorilla ei välttämättä ole käsitystä, että mistä rasismi niin kuin, tai että mikä se on. Ja silloin tietysti nuorella voi olla hyvin vaikeaa niin kuin tunnistaa myös, että kun hän joutuu rasismin uhriksi tai kohteeksi, niin sitten hän ei välttämättä tunnista, tai sitten voi olla myös, että hän kieltää koko asian, koska se tuntuu niin, se on niin kuin kipeä asia, joka satuttaa niin paljon, että sen voi kieltää, ja se on tavallaan tämmöinen puolustusmekanismi myös. Ja erilaisia tilanteita, niitä on siis sekä fyysisiä että henkisiä, niin kuin väkivaltatilanteita ja myös nimittely ja kaikki tällaisia, että jos nuori kokee tällaista päivittäin tai viikoittain, niin sitten siinä tietysti voi pohtia, että mitä se tekee itsetuntoon. Ja se riippuu hyvin paljon, musta tuntuu just, että millainen niin kun, tietysti tämä persoonan kehitys ja sitten missä vaiheessa on siinä niin kun kotoutumisessa myös, että miten ylipäätänsä niin kun kykenee suhtautumaan erilaisuuteen.